Kerron maksutaseen ja ulkomaisen varallisuusaseman vuoden 2018 ensimmäisen neljänneksen tiedoista ja aloitan ulkomaisen varallisuusaseman luvuilla. Ulkomainen varallisuusasema kertoo, kuinka paljon suomalaisilla on yhteensä rahoitussaamisia ulkomailta ja toisaalta kuinka paljon suomalaisilla on velkoja ulkomaille tietyn tilastointiajan lopussa. Tästä saadaan nettovarallisuusasema, joka kertoo saamisten ja velkojen erotuksen. Ulkomaista varallisuusasemaa voidaan tutkia esimerkiksi sijoituslajeittain tai sektoritasolla, kuten tässä kuvassa on tehty. Kuluvan vuoden ensimmäisen neljänneksen lopussa ulkomainen nettovarallisuusasema oli 4 miljardia euroa negatiivinen, mikä tarkoittaa siis sitä, että ulkomaisia velkoja oli yhteensä enemmän kuin saamisia. Tässä kuvassa nettovarallisuusaseman näkee pylväiden välissä olevasta viivasta. Jos tarkastellaan ulkomaista nettovarallisuusasemaa sektoreittain, nähdään, että suurimmat ulkomaiset nettosaamiset oli sosiaaliturvarahastoilla, mikä näkyy kuvassa oranssina pylväänä. Suurimmat ulkomaiset nettovelat olivat sen sijaan muut rahalaitokset sektorilla, mikä näkyy kuvassa vihreänä pylväänä. Edelliseen neljännekseen verrattuna nettovarallisuusasemaa heikensi muiden rahalaitoksien ja yrityssektorien nettovarallisuusaseman heikentyminen. Kansantalouden ulkomaista tasapainoa voi tarkastella myös vaihtotaseen näkökulmasta. Vaihtotasehan kertoo Suomesta vietyjen ja Suomeen tuotujen tavaroiden ja palveluiden sekä omaisuustulojen ja tulonsiirtojen arvon. Vaihtotase oli vuoden 2018 ensimmäisellä neljänneksellä 0,5 miljardia ylijäämäinen. Lisää tietoja saat maksutaseen neljännesjulkaisusta.